Kiitti, kun otit mut treeneihin mukaan. Oli just kiva. Siitä se lähtee. Hyvä aamu tekee koko päivästä paremmin. No niin, nythän se tuli. Mitä helvettiä? Huomenta, kansalaiset. Ja hetki hiljaisuutta, kiitos. Kukas tän on tehnyt? Ei mitään aavistusta. Mullapa on. Kerro heti. Heidi on haukkunut mua ennenkin. Viimeksi pari päivää sitten. Mä en taulua töhrinyt. No just joo. Jos se et ollut sinä, niin kukas sitten? Se tiedetään kohta. Töhriminen tutkitaan ja syyllinen saa rangaistuksen sekä sun loukkaamisesta että taulun pilaamisesta. Ja sitten vähän hiljaisuutta, kiitos. Yksi vähempikin olisi riittänyt. Miksi Heidin piti spreijata koko taulu? Miten sä voit olla varma, että se oli just Heidi? No kuka muukaan? Mitä pahaa mä oon sulle tällä kertaa taas muka tehnyt? Mä sun pelkkää olemassaoloa loukkaus muita kohtaan. Niin, eli sä tuhrit sen taulun. Luulit sä, että mä alentuisin sellaiseen? No sä oot laittanut musta lapun kiertää luokassa. Ja satutko muistaa Itämerikaalan? Niin no kuinka mä sen voisin unohtaa? Jos mä haluaisin loukata sua, niin en mä tyytys pelkkään spreimaaliin. Pitää säilyttää tyyli. Niin josta puheen ollen sunkin kansis katsoa vähän tarkemmin, että kenen luukulla hengaat, ihan vaan itsestäkin. Sä oot sanonut ton jo. Ja sanon toistakin, jos ei kerralla mene perille. Hyvä, kun tulit. Peppi on ollut vähän maassa koko illan. Kertoiko se sulle miksi? Pepillä on ollut tässä vähän kaikenlaista. Mut musta on hyvä, että sillä on joku kaveri, joka välittää. Mäkin yritin tehdä tota samaa äsken, mutta ei siitä oikein tullut mitään. Et sä pelkäät, että sä saat jonkun leimaotsaan, kun sä käyt täällä. En yhtään. Vaikka Heidi yrittikin parhaansa. No, miksi sä sit oot täällä? Sori, että mä kuuntelin Heidiä sekuntiikaan. Mä tykkään susta. Mulla ei ole väliä. Ai vaikka mä oon tällainen. Mun mielestä sä oot vaan ainoastaan ihan. Tulos jogurtti jääkaapissa, jos sä haluat. Ei kiitos, mä söin Heidillä. Mennäänkö saman tien? Ootte te kyllä reippaita. Hyvä, että mä jaksan tähän aikaan aamusta edes kävellä töihin. Saatikka pompottaa jotain palloa. Ei sitä tarvitse heittää, niin painovoima hoitaa loput. No hyvä, hyvä. Pitäkää hauskaa. Vihdoinkin akkavapaalla vyöhykkää. Kaikella kunnioituksella musiikasta. Mullekin sopii hyvin, että pelataan väliin ilman naisia. Sekä et kyllästynyt Heidi ja Pepin riitelyyn. Ilman niiden riitaa me oltais ihan hyvä ketju. Saisikohan ne jotenkin sopimaan? Miten? Peppi on ihan raivona Heidille. No uskot sä, että Heidi oikeesti spreijasi sen liitutaulun? En mä kyllä tiedä. Onko se sulle sanonut mitä? No ettei se tehnyt sitä, ja kyllä mä uskon Heidi. Pitäisköhän meidän tehdä tuolle asialle jotain? Mut hei, eiks joukkuepelit tuo aina ihmisiä yhteen? Yllätystreenit. Yritättekö te väkisin taikoa musta jonkun huippu-urheilija? Ei vaan siis, tää on kiva. Sun vuoro. No ehkä mä en tarvikaan treeniä, kun mä oon jo niin hyvä. Selkeästi tarvit vähän treeniä. Nyt pelataan vaikka koko aamu. 4. Ai taasko toi on mukana? No me ajateltiin, että voitais pelata yksi matsi sovussa. Mä oon ihan samaa mieltä. Pelataan vaan joukkueena. Joo, no ton pariksi mä ainakaan rupeen. Samat sanat. Eli joukkueet on jaettu. Peppi ja minä vastaatte. Oi, hyvä Heidi! Moukan tuuriin. No sitä te kyllä tarvitte, kun te meidän kanssa pelaatte. Hyvä Peppi, pidä Heidi. Kuule, tuskin tuon Pepillä on kiinnostus pitää mistään, koska näistä jätkiskiin. No, tykkää sä itse henkkailla tyttöjä? Kuule, katsotaan, mistä sut on tehty. Korille, Peppi!
Mämmikoura. Sä oot tainnut tottua pitelee ihan jotain muut kuin noita palloja. Lopeta. No pallo kuuluu sitä paitsi mulle. No haluut sä tän? No haluun, mutta saat sä heittää. Pidä hyvänäs. Ai helvetti. Sattuuko sua? Toi horo murskas mun nenä. Mikä hitto sua oikein vaivaa? Hei, anteeksi, ei se ollut tarkoitus. Sattuks pahasti? No mitä luulet, toi sekopää heitti mua suoraan naamaa. Hei, anna anteeksi. Ei mun ollut tarkoitus satuttaa sua. Oikeesti se pallo vaan lipes mun käsistä. Hei, se oli vahinko. Mä vien Heidin kotiin. Se siitä sovinnosta. Sattukohan Heidi pahasti. En mä olis saanut heittää sitä päin näköä. Jotenkin se pallo vaan lähti mun käsistä ennen kuin mä edes ajattelin sitä tilannetta loppuun asti. No joo, olihan se vähän Heidi oma vika. Mitä härnäs sua koko ajan? Se olisi vaan antanut pelata, niin ei mitään olisi sattunut. No joo, mutta en mä olis saanut silti satuttaa sitä. Nyt meni sun ja Joonataninkin suunnitelmat ihan pilalle. Olihan sen ihan tuhoon tuomittu idea koittaa saada sut ja Heidi sopimaan. Jalattiin vaan, että olisi kiva, jos kaikki tulisi toimeen. Se on vaan vähän vaikeaa, kun Heidi käyttäytyy itse kuin mikäkin idiootti. Haukkuu mua vaikka miksi, ilman mitään syytä. Mitä? No sano nytte. No teetä säkin tavallaan ihan samaa. No, ai miten niin? Koko ajan väität kaikille, että Heidi töhri sen taulunkin. Voihan olla, että sillä ei ole mitään tekemistä koko asian kanssa. Tää on ihan hirveän näköinen. Tuskin sitä edes huomaa. No joo, eipä. Peppi teki tää ihan tahallaan. Se muija on täys raivohullu. No sillä vaan taas palaa käämit. Sä itse kuitenkin ärsytit sitä sen koko matsin alusta lähtien. Ai nyt se on mun vika, että mua heitettiin koriksella päin naamaa. No ei mä nyt sitä tarkoittanut, mutta toisaalta mä ymmärrän Peppiä. Että minkä takia se lopulta teki silleen. Eli mä sain ansioni mukaan. En mä nyt sitä tarkoittanut. Me nyt vaan mietittiin Nikon kanssa, että se olisi kiva viettää kerrankin aikaa nelistään ilman, että olisi mitään säätöä. No mulla tässä on nenä poskella. Tietääkseni muilla on asiat ihan hyvin. Hei. Peppi oli oikeasti tosi pahoillaan. Se pyysi sulta anteeksi siellä kentällä. No enpä usko. Sitä kiinnostaa pätkääkään, että sattuuks mua vai ei. Kuule, uskon vaan, että se on tälläkin hetkellä kertomassa tätä juttua jokaiselle vastaantulijalle. Voitaisko me jutella? No uskaltaako te jättää tänne kahdestaan? Joo, no mä piilotin jo teräaseet. Niin, no älä huoli, mene vaan. Kyllä me pärjätään. Mä en oikeesti halunnut satuttaa sua. No kyllä se musta aika tahalliselta vaikutti. Hei, uskoisit nyt. Mä pelästyin sitä iskua ihan yhtä lailla kuin sinäkin. Mä oon tosi pahoillani. No miksi mä uskoisin sua, kun et säkään usko, että mä en kirjoittanut susta sinne liitutaululle? No etkö se mukaan ollut sinä? No mulle ei ole mitään hyötyä siitä, että sä vihaisit mua. No, mut kun sä oot tehnyt tota niin kauan. Levittänyt musta luokkaan lappuja ja kertonut kaikkia juoruja. No mut se oli silloin, kun sä pokailit Konstaa. No mut oothan sä tehnyt sitä sen jälkeenkin. Viimeksi siellä kentällä. No Konsta nyt on ihan historiaa, kun mä oon Joonatanin kanssa. Mua vaan ärsytti tänään, kun sä syytit mua taas ihan turhaa. Anteeksi. No olisi varmaan pitänyt etsiä jotain todisteita ennen kuin mä väitin sille Maikalle, että ne kirjoitukset oli sun tekosia. No ehkä mäkin olisin voinut dissaa sua vähän vähemmän. Korisporukka kokoontuu myöhemmin Miikalla. Tulkaa mukaan, jos ehitte. Oh. Missäköhän Peppi? En tiedä. Toivottavasti ei tullut kissatappelu. Harmittaisi, jos sellainen edes näkemättä. Moi. No älkää nyt näyttäkö noin häkeltyneiltä. Niin, kato, me vaan Heidin kanssa päätettiin, että me haudataan meidän sotakirveet. Asiaa. Niin kuin Peppi vihdoin uskoi, että mä kirjoittanut sinne koulun taululle sitä juttua. Ai mitä juttua? Säinpä se ei kuulu sulle. No mut joka tapauksessa se asia on nyt pois päiväjärjestyksestä. Niin, paitsi että joku sen sinne kirjoitti. Ja se joku haluaa selvästi mulle